huomioita eurovaaleista. Vasemmistoliiton suosio ei välttämättä aukea heti kaikille, mutta uskoisin, että yksi syy on se, että Vasemmistoliitto ja Li Andersson on ollut realistisin, mitä tulee USA:n ja Israelin toimintaan tuolla. Kokoomus, joille tietysti on tukea kristilliset ja muut, jotka uskoo ja toivoo ja uskoo ihmeisiin, että Israel voisi pelastua tuossa. Ja kovat otteet olisi joku, ne on jo miljoonia tappanut tuolla, niin se on niin kuin usein ihminen tai kansakunta rupeaa tekemään sellaisia liikkeitä, että ne saa sen ansaitsemansa kohtalon, ettei se, että joku veti sen ansaa, ennemmin tai myöhemmin, niin on juoninut niin paljon nuo kaikki Irakin, Syyrian, Jemenin sodat, nyt tää näin, niin se valheen suuruus korostui tossa, kun jossain vaiheessa puhuttiin, että Venäjä on niin paha. No, kuka olisi hyvä, mutta suurvalta, ja silloin kun pelataan tollaista intressiä, jos on takana aseet, niin se ei ole mikään miellyttävä homma. Tässä tapauksessa palestiinalaisten ei ansa, vaan se, että ne taistelee. Et palestiinalaisia ne ei ole saanut paljoakaan sympatiaa, koska ne on ruikuttanut. Et samalla tavalla kuin vietnamilaiset, kun ne sotii vaikka ylivoimasta vihollista vastaan. Ja nythän se ei ole edes ylivoimainen Israel, koska siellä on kaikki nämä Iranin tukemat liittolaiset ja ne voi aamua asti. Et Israel on nyt niin kuin kissa-hiirileikin se hiiri, jolla leikitään. Ettei silloin tulevaisuutta. Mutta okei, osa tietysti sitten tämä Mika Aaltolan äänimäärä ja Eija-Riitta Korhola. Että ei riittänyt kristillisten äänet, mutta uskoisin, että osa kristillisiä mahdollisesti äänestämään harkinneista antoi äänensä Mika Aaltolalle. Eli kokoomukseen ei välttämättä ole tullut persuista, tai ellei sitten persu. Siellähän on niitä kristillisten liepeillä olevia äänestäjiä. Persutappio on kyllä ihan selvää, että itse huomannut sen, että jos joku on yrittänyt puhua, no Sebastian Tynkkynen nyt ei kaikille ole mikään persuille, koska se on tämmönen irstasmies, löytänyt jostain homobaarista mustan miehen, niin jollekin toiselle se paradoksi voi olla, että se on niin kuin ajassa elävä, mutta ei kaikille. Mutta se oli se ykkösehdokas nyt tämän kerran Persugaalassa, joka ne asemoi itse aika huonosti. Teuvo Hakkaraisen äänimäärä Vapaudenliitossa oli merkittävä, tai 7000, en tiedä mikä se lopullinen on. Sen pois heittäminen ja muukin, niin semmoinen niin kuin tavallinen rivi-ihminen ei samaistunut. Ja sitten tiedän, jos joku rupesi jotain persuäänestämisestä puhua, sellaisia, jotka on aikaisemmin voinut äänestääkin, niin ne vaihtoi puheenaihetta hyvin nopeasti. Että osa on voinut äänestää Vasemmistoliittoa, osa esimerkiksi Eija-Riitta Korholaa tai jotain muuta. Ehkä Hakkaraistakin joku on protestiksi äänestänyt, koska nämä leikkaukset ja muu, niin kuitenkin suuri osa persuista on kokenut itsensä, että se on niinku, vähän niin kuin Putkosen Matin ja vähän niin kuin, ei nyt ihan, että niin kuin se suomalaisten raha tuotaisiin niin kuin säästämällä maahanmuutosta. Että sillä tavalla, nyt kun nämä leikkaukset ja muu, semmoinen huoli huomisesta, mikä ei välttämättä ole persujen syy, mutta ne on mennyt tuohon takuupuolueeksi, joka ottaa sen loan niskalleen, tai siis niin kuin saaton tappion päälleen tosta, tai sai näissä vaaleissa. Et toivo hallitusyhteistyö ei nyt ole persuilla tälläkään kertaa sen parempi, vaikka ei ole nyt samanlaista maahanmuuttokatastrofia, ja ehkä persut siinä sai vaikutettua kokoomukseen siinä itärajahommassa, kun se oli sitten yhteinen tämä. Ja sitten toinen huomio on tietysti, että Mika Aaltolaan oli myöskin profiloitu tässä NATO-hommassa tämän Pekka Toverin kanssa, niin ne niin kuin oikeiston äänet tuommoisessa uniformuporukan ja tällaisten keskuudessa, niin ne näytti jo, että ne on voittajan puolella, ja kokoomus nyt
harkitsee, että silloin lypsylee vuosikymmeniksi tällä NATO-hommalla. Ja EU on toinen, mitä kokoomus on. Länsi, se on aina hyvä ja mahdollisuus ja turva ja muut. Tämmöisiä asioita se kokoomus näkee tossa. Mutta lähinnähän se on omat asemat, että se on turvaa omaa asemaansa. Ei se mitään Suomen kansan turvaamisesta, eikä nämä NATO-hommat on myöskään. Siinä on sitä helppoheikkimäistä. Se on niinku, muistan Turun yliopiston vessassa oli kirjoitus joskus 90-luvun lopulla, että niin kuin vähän tyhmyyteen viittasi, niin oli jo oikeisto demari, että vaan ollaan nyt tätä mieltä porukalla, että saadaan sitten niin kuin kannatusta ja niin kuin vaan koneisto. Niin tämän päivän kokoomus on pitkälti tällainen helppoheikki puolue, joka hankkii toimeentulon valtiolta. No on se tietysti 30-luvullakin professoripuolue ollut, mutta tänä päivänä ja puhuu jostain länsimaista ja muuta, mutta tuolla länsisuhteella, että se on niiden nyt tämä Moskovan tie, mitä kautta yritetään hallita Suomea. Ja voi olla, että tämä vasemmisto tulee olemaan vastavoima jatkossa sille, että tämä voi polarisoitua, niin kuin ehkä Timo Soini arvioikin, että voi olla vasemmistopopulismin aika. Ja syy on, että tämä persuille oikein roolia, että ne on nyt taas mennyt tuohon länsi, hyvä, jotain Venäjä vihaa, kun on kuitenkin pojuja. Nämä ei näy niinku, ei niistä kuitenkaan sitten viime kädessä edes pitäisi niinku Venäjää vastaan lähteä. Ja noin NATO-maathan tulee selittelemään päätä. Itsekin täällä Suomessa saa kuunnella jotain hollantilaisia ja muita, jotka hieno homma, että saatiin NATOa tällainen Suomi. Oho. Niin, kenenkö sitten seuraava Ukraina-homma pitäisi olla? En tiedä. Kyllä kansallissosialistinen Saksa, joka ei ollut tämmöinen oligarkkien ja no mafiaahan se on Amerikka siis, koska se on rahamiesten, Soros, Bill Gates, tämmöisten, joilla on intressi, että ne niin kuin tappaa vaikka puristaa viimeisen veripisaran ukrainalaisista, jos siellä on kuin BlackRockin maat kyseessä. Niin me ollaan nyt tämmöisen liittolainen. Natsi-Saksassa oli kuitenkin aatelisia, vanhaa sotilasperinnettä, niin Suomi irtaantui sodasta, niin kuitenkin jollain, musta mikä näistä johtavista kenraaleista, niin oli ymmärrystä, että ei voi pienen kansan odottaa uhraavan itseään. Että siinä mielessä, että nyt meillä on nyt sellainen liittolainen, tämä Yhdysvallat, joka on menettämässä asemia. Saksaan pyrki nousemaan suurvallaksi, mutta tässä on, ja siinä kävi huonosti, mutta nyt on sitten tämmöinen liittolainen, joka vetää Euroopan kaikki tässä niin kuin mukanaan. Et siinä, niin kuin jotkut on ennustanut Neuvostoliiton lopun aikoina, eli ne ennustaa, että Yhdysvaltojen loppu johtuu tästä, että se on liitossa hautaan asti Israelin kanssa. Et se on mennyt, että nyt se alamäki alkaa vuosikymmeniksi, ei se käänny. Ympäri maailmaa on nähty, että tuommoinen häikäilemätön, kuitenkin suurimmalla osalla noista israelilaisistakin on, niin kuin voi mennä Amerikkaan tai Ranskaan tai jonnekin Englantiin, että ei se nyt ole. Että sitten muut pitäisi heittää onkin teltta kylään jonkin Egyptin puolelle, niin toiset saa niin kuin rantapalstat siinä, niin ei siinä ei tule käymään näin, että ei riitä enää voima. Ja sitten tuommoinen yksi ongelma, miksi juutalaisista osa joutuu aina ongelmiin, niin tuommoinen manipulatiivinen ote ja magia ja tällaiset, niin kuin ne puhuu Jumalan nimelläkin tai millä haluaakin, että on heidän puolellaan. Niin se taika voi toimia tiettyyn pisteeseen ja ehkä eurooppalaisia on saatu syyllisyyden kautta semmoinen, mikä ne sai kommunismissa Neuvostoliitossakin, että ihmiset, joita menetti isää ja muuta, niin silti ne uskoi siihen kommunismiin. Että siinä oli semmoinen pelko ja vääntäminen, että ne on tämän ihmismielen asiantuntijoita, mutta kuitenkin sitten kun se ote lähtee, niin se on samalla tavalla kuin joku poppamies hallitsee jotain kylää pelolla, kunnes sitten sinne tulee valoja ja jotkut kertoo vähän, että mikä on niin kuin muunkinlainen uskonto kuin maailman uskonto tai muu, jossa ei ihan niin kuin joku kylän poppamies, joka vetelee yrittäjää, niin kerro hallitse pelolla ja kurkkaa suunnilleen naimisiin menevät naisetkin ensimmäisenä, että toiset ei tule pahaa. Että tämmöiseen tietämättömyyteen
vajoaminen on tapahtunut länsimaissa, että huumeet, seksuaalinen vapautuminen ja muu, niin semmoisessa ympäristössä tämmöiset manipulaatiot, sionismi ja muu voi menestyä. En sano, että se on, että juutalaiset voi kyllä, ja nythän ne on huomannut Amerikassa ja muualla on tapahtunut, että se manipulatiivinen otehan on, suurin syy on se, että ei se, että arabimaissa tai islamilaisessa maailmassa olisi, se on Etelä-Afrikasta, mutta myöskin Amerikan kampuksilla, siellä on kiinalaisia, intialaisia, meksikolaisia, kaikki on nähnyt, että se on lähtenyt se puhe siitä, että joku vainottu kansa ansaitsee elintilaa ja sitä pitää, niin kuin se on kiitollisuuden velka, saksalaiset taaskin väärällä puolella tukee Israelia, niin sehän tietää. Se on vähän sama juttu kuin kummalla puolella Italia sotii, niin no hyvä, että on Saksan puolella. Tietää, että hävii, niin samalla tavalla näyttää, että sitten tällä kertaa ei-militaristinen Saksa, niin se on valinnut tuon puolen, niin se on varmaan se niin kuin taas tuttu reitti, että alamäki koittaa. Mutta että tämä liittyen tähän vaaleihin, niin uskoisin, että tämä laajempi kehys, että tässä on rummutettu toi Venäjä ja Ukraina sotaa, mikä ehkä poiki kokoomuksen laariin, toveri Aaltola, isot äänimäärät kertoisi siitä. Ja sitten taas tämä Li Anderssonin, niin kuitenkin tuolla on kampuksella ei-muslimit. Ja sitten on niitä paljon, jotka on ulkolaisten ja muiden kanssa naimisissa, ja se Palestiina-asia kuohuttaa, mikä ei ehkä näy julkisuudessa. Ja, siitä ei ole niinku, ja sitten on tämmöinen valtoinen ja muu ulkopoliittinen linja, jossa lasketaan, että ei olla moraalisesti, ei tarvitse olla oikealla puolella, kunhan tuetaan kaikkea, mitä Yhdysvallat tekee. Mitä tietysti armeijan nilkit, tällaiset sotaa kokemattomat, tai jossain Amerikassa jossain heimosotien keskellä liikkuneet Afganistanista ja muualla voi niin kuin, voidaan tappaa, tehdä, marinet kusee jonkun kuolleiden talibanien päälle. Ja ne on kuitenkin puolustaa omaa maata. Että vanha suomalainen olisi voinut ajatella silleen, että ne talibanit kuoli niin kuin puolustaessaan omaa maata, ja sitten siellä on joku jenkkimarine kusee päälle, kun niistä on ollut harmia ja joku yllättelee, että tämmöisen joukkueen puolella ollaan, jos ei enää mitään. Sotilasperheiden lapset ei enää ryhdy sotilaiksi. Roskajoukkoon saadaan sotimaan rahapiirien. Kuitenkin Eurooppa ja Saksan, se prussialainen militarismi perustuu aatelisiin, aatelinen ja papisto. Nyt on tämmöinen psykologit ja kaiken maailman veivarit tiedotusvälineissä ja sitten tuommoinen rahaintressi, jolla sitten tietysti on sattumalta tämä sionistinen agenda kanssa, mutta se on mennyt pieleen, että Irakissa oli 23 miljoonaa, nyt on 45 miljoonaa silloin 20 vuotta sitten, kun se miehitettiin reilu, niin siellä on se ympäristö, jotka tietää, mikä se myrkkykäärmeen pää on, niin ne on nyt ottanut asemat ja sieltä tulee tavaraa säännöllisesti. Että kyllä se on, mutta Amerikka tulee, ei se pääse tuosta Israelin liitosta, niin se tulee liukumaan nyt sitten merkityksettömyyteensä. Ja voi olla, että Suomessa tämä vasemmiston tuleva nousu, mikä saattaa lähteä tästä, niin perustuu siihen vaistoon, että tämä Ukraina-sota hävitään ja sitten niin muutenkin tämä lännen takapakki on alkanut. Ja pahin on toi aktiivinen sota tuolla Lähi-idässä, joka nyt ei ole vielä vuottakaan ollut, mutta tulee näköjään jatkumaan tässä, eikä mitään lääkkeitä löydy. Biden yrittää vaaleihin asti venkoilla noiden Ukraina ja noiden, mutta tai kuka siellä onkin, niin se taitaa olla jo, ettei tämmöistä niinku vaippaa jo enää hätävara, vaan sitä niinku joudutaan käyttämään jo puheiden aikana, niin ei syyteen vanhuudesta, se tulee jokaiselle, ettei semmoista pidä nauraa, mutta kuka se kenen kilpimies se sitten on tää Biden ja kuka sieltä sitten tulee, mutta ei se hyvältä näytä, että Trumpia siellä on nyt jo rehelliset vaalit on niinku voittamassa, mutta tai sitten se saadaan pelattua pois tai saa luodin tai jotain, mutta saa nähdä mitä siellä käy, mutta tämä Suomen vaalitilanne on mielenkiintoinen ottaa huomioon, että Euroopassakin kyllä on merkkejä, että se Galloway sai ton Palestiinan homman takia huomattavasti enemmän ääniä kuin mitä niin kuin mikään muslimiporukka olisi äänestetty, tai niin kuin, ei se perustunut niiden ääniin. Sama juttu Irlannissa, nämä Palestiinan mielenosoitukset, niin ei siellä ole juurikaan muslimeita. Et ne on ihan niin kuin irlantilaista. Ja sama kuin nämä kampusten protestit Amerikassa, niin ne on ollut ihan muita. Siellä on ollut meksikolaisia,
latinoisiä, jotka kannustanut tyttäriä, vaikka ne on pidätetty, ja kiinalaisia, kaiken maailman. Et nuoriso on jotenkin vaistanut, että se on niin kuin mielipuolinen se Amerikkajohtoinen maailma, ja se, että se valitettavasti tuo Israel-homma, niin se repii koko maailmaa, ja Suomikin nyt tässä sitten sai nämä välit meni tähän. Et kuitenkin Suomessa osassa elää vielä, että vaikka se tulisi tuolta lännen kopiointina tai apinointina tämä yliopistomielenosoitukset, niin kyllä se jotain kautta Suomeenkin tulee. Et se saattaa olla merkitä, että se on vasemmistolainen aalto. Ja monet olisi toivonut, niin kuin amerikkalaiset, ne olisi saanut tästä potkastua sen terrorismin uudestaan käyntiin, että lyödään niin härskiä, että muslimit riehaantuu, mutta nyt onkin käynyt päinvastoin, että se on paikalliset väestöt ympäri Amerikkaa omasta maasta ja läntisestä maailmasta. Ja kolmas maailma, globaalis etelä, on nyt tietysti muutenkin etulinjassa. Kaikki Etelä-Afrikat ja muut, jotka ajaa Israelia rikoksista ihmiskuntaa vastaan, jossa ne heidän mukaansa täyttää pykälät. Ja aika suuri muukin, että se on vaikka, katsotaan nyt mitä, onko tässä maailmassa ei mitään oikeutta ole, mutta katsotaan mitä siitä seuraa. Mutta tällaisia nämä vaalit toi taas mieleen.